Tervetuloa jälleen Platta-podcastin pariin. Tänään vieraana kirjailija, toimittaja ja mediapersona Teemu Pastori Potapov. Let's go! Ei muuta kuin kova ajo. Siitä on hyvä lähteä. Tervetuloa kuuntelemaan Platta-podcastia. Minä olen Teemu Pastori Potapov. Ja hosteina täällä tuttuun tyyliin Don Magic Honkonen ja Juuso Härski-Hako. Otetaan yhdet avaus tähän. Se on hyvä. Me voitaisiin tehdä ehkä joskus joku kolappikin. Se olisi hauska turistit tälleen pariskunnittain. Joo, toihan mä hokasin aikanaan silloin, kun Oytä alettiin tehdä. Otas nyt 307 jaksoa sitten. Ja mä melkein 4 vuotta sitten. Ja mä funtsin silloin, kun Suihku on mulle semmoinen paikka, missä mä kreaan. Se on rauhallinen paikka. Mä saatan lillua siellä vaikka tunnin ja mä mietin asioita. Tänä päivänä keski-ikäisenä perheellisenä isänä mun vessassa istumiset ovat hyvin pitkiä. Mä pistän aina oven lukkoon ja sitten toisella puolella, iskä, missä sä oot? Iskä on nyt vessassa, anna mun olla. Se on semmoinen Shangri-La, semmoinen pakopaikka. Mutta tarina menee silleen, että mä olin jo, Renne Korppila podcast, me oltiin tehty jotain yhdessä, jotain muita semmoisia, ja totta kai niin kuin työn kautta tunnettiin toisemme. Sitten me alettiin miettiä, että voitaisiko me tehdä jotain yhdessä, niin kuin, että alettaisiin tehdä jotain. Ja Rennehän on yksi Suomen ensimmäisiä podcasteja, siis sille, joka teki oikeasti niin kuin sitä pieteetillä. Ja sitten me käytiin istumassa jossain palaverissa, me funtsittiin, ja eikä se piti olla semmoinen haastatteluohjelma, että me haastatellaan toisiamme, mutta ei se oikein näin. Ja mä muistan, että mä olin vielä Suihkussa, mä asuttiin silloin tuossa Fredalla, ja mä mietin sitä, että mikä se voisi olla? No se voisi olla semmoinen, että jos mennään, että kaupallistetaan tätä, mennään johonkin baareihin tekemään, ja kaupallistetaan se. Heti en kärkeen niin kuin yrittäjäpohjaisesti ajattele, miten tämä voisi kaupallistaa. Ja sitten mitä baareissa tehdään? No siellä juodaan viinaa. No mikä on semmoinen, että jos tullaan baariin? No hei, otetaanko yhdet? Otetaan yhdet. No otetaan yhdet. Joo. Okei, siinä on nimi. Klinks. Sitten mä mietin, että kun esimerkiksi FM-radiossa sulla on se tuntikello, ja se tuntikello sisään pitää tulla 8-10 biisiä. Kaikki musaosasto on suunnitellut ne spiikkien pituudet maksimissaan 1,5 minuuttia, 2 minuuttia, jiida jaada. Tässähän ei ole mitään aikamäärättä. Kauan se sitten kestää? No se kestää tasan niin kauan kuin juoma kestää. Sitten kun juoma loppuu, niin sitten loppuu podcastikin siihen. Ja alkujinkuksi just että tulee toi sihahdus, että se on tunnistettava alkujinkku, ja näin se syntyi sitten. Ja onko sitten mennyt enemmän kuin yhdet, niin aina voi sanoa, että otetaan vielä yhdet. Joo. Siinä se on tarina ei loppu. Ei. Niin, ja sitten se on hyvä, voi vetää monta jaksoa putkeen. Kyllä. Ottaa lavallisen siihen. Kotoa karkuu vähän pitemmäksi. Jos sanotaan näin, että kyllä niitä jaksoja on tehty pienessä. Kyllähän se tietenkin jostakin kuuluu myös pienessä hutikassa tehty. Mutta kyllä me nauretaankin semmoisille nuoremman polven tekijöille, jotka, no meillä on tänään tässä tämmöinen kännijakso, että me ollaan vähän huppelis. Lapset. Me ollaan joka jakso. Me ollaan aivan vitun pleksit. Mäkin on monta kertaa, että en mä pysty tätä tekemään, mä oon niin kännissä. Ei kun nyt tehdään. Okei, sitten skarppiin vaan. Jutut saattaa lähteä laukalle, mutta se on vaan hyvä, se on taidetta. Me tehdään tästä tämmöistä Hunter S. Thompson-tyyppistä taidetta. Gonzo-podcastia. Joo. Niin se pitääkin. Silloinhan tulee parasta kontsaa ja juttua, kun on semmoinen rento meininki. Niin, ja siis kun meilläkin tuon tekemisessä on ollut hirvittävän tärkeänä niin kuin tekijänä se, että me oikeasti ollaan niin kuin unfiltered. Me ei ihan siihen pisteeseen saakka, että mä oon jossain kohtaa istunut pariterapiassa keskustelemassa vaimon ja terapeutin kanssa, että voidaanko me vähän pistää sordinoon, voidaanko vähän sensuroida itseämme. Okei. Sitten mä olin vaan, että mitä te oikein sössötätte, tämä on mun duuni. Niin. Ja tämä on isompaa kuin vaan me. Et kun tähän liittyy se, että kun me puhutaan jostain asioista, jotka oikeasti on tärkeitä, me ollaan naurettu, me ollaan huudettu, me ollaan vittu itketty, me ollaan pantu jaksoja poikki sen takia, kun ei pysty puhumaan, kun itkettää niin paljon, kun mennään siis oikeasti sinne syvään. Kyllä. Se on sitä aitoa. Nykypäivän mediakentässä korostetaan sitä ihan helvetistä, pitää olla aito. Mutta se, että oot se niin kuin ns. Aito, että sä oot
aitouden takia, vai oot sä oikeasti aito, että sä oot sydän vereslihalla, revit itse kappaleiksi ja ihan alastomaksi itse siinä, että tämmöinen mielipuoli mä oon ja tämmöisiä vaikeuksia mulla on. Kyllä ihmiset osaa nyt sillä, että vaikka välillä tuntuu, että ihmisten medialukutaito on vähän mitä on, mutta kyllä ihmiset osaa haistaa sen, että milloin se on falskia, milloin se on oikeaa. Ja se, että rento tekeminen kyllä, mutta ensisijaisesti se, että se on aitoa se puhe ja se on aitoa se keskustelu ja kosketaan myös semmoisiin aiheisiin, mihin välttämättä muut ei uskalla koskea. Ja sitten taas tullaan siihen, että no eikö voi enää mitään sanoa. Voi sanoa ihan mitä vaan, kunhan tietenkin muistaa sen, että miten asiat sanotaan. Se on totta. Mitkä on ne sanat, miten sä asioista ilmaiset ja pystytkö sä perustelemaan sen sun mielipiteesi, eikä vaan sille, että no musta nyt tuntuu siltä, vaan sulla on oikeasti joku mielipide asiaa. Kyllä se kaikesta voi puhua. Niin kuin esimerkiksi nyt oli just mikä tämä oli tämä, seimaamatta kenenkään tekemisiä ja duunin tekemistä. Mun mielestä jokainen, joka haluaa tehdä hommia, niin get money, ei siinä mitään, mutta tämä miesten saunavuoro kohu. Mä itse asiassa puhuin yhden tuottajan kanssa kyseisestä lafkasta ja mä sanoin, että tajutteko te pösilöt, minkälaisen 1000 taalan paikan te menetitte, että te saitte ilmasta mainosta, tulevat jaksot olisi ollut kuunneltu ja sen sijaan te lyötte pään puskaan, koska kundit nyt saattu puhumaan termeillä ryhävalas tai läski. Tiedätkö niin kuin näin? Ne sanat olisi toki voinut, idea on varmasti ollut ihan sama, mutta ne sanat olisi voinut asetella vähän eri tavalla. Mutta olisiko se sitten ollut heidän suusta aitoa, jos ne olisi alkanut pistää sordiinoa suunsa eteen. En mä tiedä, nämä on monimutkaisia kysymyksiä, mutta kyllä me ollaan ainakin tehty hyvin selväksi se, että kaikesta pystyy puhumaan, ja varsinkin silloin, kun sä teet indienä, etkä tee minkään niin kuin firman alla, niin silloin sulla on isompi liikkumatila. Toki sit sä oot vastuussa myös sun kumppaneille. Että sitten jos yhteistyökumppanit menee takajaloille, niin sitten vähän pitää miettiä, että koska kuitenkin ainoa väri, mikä maailmassa ratkaisee, on vihreä. End of the day. Ei varsinkaan punainen, se ei ratkaise mitään. Ja siis tavallaan just toi on hyvä pointti, että tavallaan siinä, mutta onko sekin sitten tavallaan semmoinen, että sit kun sä otat noita sponsseja ja palloilet niiden pillin mukaan, niin ohjaileeko ne sitten liikaa? Ei meillä, me ollaan tehty hyvin selväksi se, että kaksi pääpointtia. Me tehdään yhteistyötä ja kumppanuuksia vain semmoisten asioiden kanssa, johon me itse uskotaan, josta me itse tykätään. Me ollaan muutaman kerran menty raha edellä ja me ollaan todettu, että ei enää, ei koskaan, no mas. Se ei hirvittävän pitkä. Sitten jos siinä se joudut alkaa falskiksi. Ja sitten on tullut kaikenlaista hampaiden valkaisukone-tarjousta ja mä oon, että antakaa nämä jollekin influencerille, että ei ole meidän juttu. Että pitää niinku tavallaan sen rahankin edessä olla joku itsekunnioitus, integriteetti, että sä et niinku lähde nöyristelemään kauppaamaan kaikkea perseestä perämoottori, vaan se, että se istuu siihen kokonaisuuteen, mitä sä teet, ja katsoo sitä kuuntelijademografiaa, että ketkä meitä kuuntelee, että olisiko tämä heillekin hyvä. Sanotaan nyt vaikka, en tiedä saako tästä puhua, mutta nikotiinipussi tai tiedätkö, niinku, me tehdään Huippukivan kanssa yhteistyötä ihan vaan sen takia, että me halutaan myös se tietynlaista seksuaalisuuden stigmaa, ja nimenomaan kun meidän pääkohderyhmä on miehet, niin puhuu avoimesti siitä, että seksuaalisuutta on monen erilaisia. Esimerkkinä Renne Korpila, joka puhuu näistä hirvittävän avoimesti omista jutuistaan. niin, vaikka tämä nyt ei istu tähän, mutta rikkoo lasikattoja niin kuin tuossa kohtaa. Kyllä. Ja sitten toinen pointti, mitä me halutaan, että ensisijaisesti me halutaan tehdä yhteistyötä hyvien tyyppien kanssa. Että ne tyypit on luotettavia ja hyviä tyyppejä, hyviä ihmisiä ja hyviä tyyppejä meitä kohtaan, niin se on hirvittävän tärkeä niin kuin juttu meille. Kyllä. Joo, ja sitten siitä tulee kumppanuutta, siitä tulee niin kuin yhteinen juttu silloin. Me ollaan puhuttu koko tämän ajan, kun me ollaan Oytäkin tehty, niin me ollaan puhuttu Oy-perheestä, Oy-jengiläisistä. Se ei ole vaan Team Oy, minä, OG Tontsa ja Repesetä.
vaan se on koko Oy-jengi, koska ilman heitä ei olisi meitä. Niin se vaan vittu menee. Ja me halutaan tässä tämmöisessä pirstoutuneessa, pirstaleisessa maailmassa luoda jonkinlaista semmoista yhteisöllisyyden tunnetta, että ihmisillä on joku jengi, johon he tuntevat kuuluvansa, että kokevat jotain yhteisöllisyyden tunnetta. Mä olin eilen itse asiassa treenaamassa tuossa, vein tyttären tarhaan ja hyppäsin siitä salille ja se oli siinä pukkarissa tekemässä just lähtöä ja sitten tuli joku kundi. Tosi kivan oloinen kaveri, kaikki on samalla salilla, mutta hämmentävä tilanne, kundi oli munasillaan siinä, painaa femmaa, hei, pitkäaikainen kuuntelija. No hei, vittu hyvä meininki. Joo, äijät puhuu hyvin. Hei, tämä on niinku vitu siistiä, että kohdataan siellä, missä se jengi on. Jos ollaan vaikka Helsinki Metal Festillä, siellä jengi tulee paiskaa femmaa. Keskellä kesäpäivää me oltiin perheen kanssa ostamassa jäätelöä jossain K-kaupassa, niin jäätelötiskillä tulee jengin jauhaa. Tietenkin mä nyt en käy enemmän baareissa, mutta siellä tietenkin semmoisessa, kun jengi on ottanut vähän märicelloa, niin sitten se tietenkin se sosiaalinen kynnys ottaa kontaktia laskee, mutta tai se oli hauska, vaimo täytti pyöreitä tuossa keväällä, näyttää kyllä 25, vaikka on jo 40. Hyvä kehu. No se kyllä näyttää 2 femmalta. Hyvä. Se on sanonut, että sä oot kuule milfi nykyään. Sä oot sitä kategoriaa. Oltiin menossa katsoa juhlapaikkaa. Sitten mä hyppään Sporasta pois tuohon Stokkan Sporiksella ja lähdin kävelemään. Mulla on napit korvissa. Kuuntelen jotain Slayeria tai Power Trippia siinä ja sitten yhtäkkiä olkapäähän koputetaan. Sitten anteeksi, hei vittu lunta tulee, suut ja silmät täyteen, räntää sataa ja että mä kuuntelin tehty tosi pitkään ja ihan keskellä päivää, joku 3-4 iltapäivällä, että voitaisiin ottaa yhteiskuva ja niin kuin mä ei nyt ottaa vitussa voidaan ottaa. Ne. Ja tämä on niin kuin siistiä, että jengi uskaltaa tolleen. Tämä on just osa sitä, niin kuin sitä ja sitä yhteisöllisyyttä ja perheyhteyttä, mitä me ollaan pyritty luomaan, että vittu, tulkaa aina sanomaan, laittakaa viestiä, kommentoikaa, vittu, kohdatkaa, sanokaa vaikka vaan vittu yläläpsyt. Se on hyvä meininki. No, te olette onnistunut selkeästi, kun kaveri Anaconda lattiassa tulee siellä pukkarissa heittää kiveen. Vitu hienoa. Joo, vitu hienoa. Niin. Mutta teillä oli jotain käsistä. Sä haluat puhua mukas ovihommista. Puhutaan vähän. Yhtäkkiä mä liidaan tätä jotenkin. Se ei haittaa. Sori. Tämä menee hyvin näin. Otetaan noutteja. Miten tämä hoidetaan sitten, kun on 300 jaksoa alla. Mutta no, jos äijän nimeen kirjoittaa tonne Googleen, niin älä nyt sano mitään vitun julkkisponssorit. Et julkispoke on se, mikä aina löytyy näistä, niin avaa vähän meille noita ovivuosia. Sä pitkään oot seisonut kahvassa. Niin, en kyllä enää. Mä oon ihan aktiivisesti tietenkin perheenlisäyksen myötä. Syy numero 1 on se, että kun mä haluan olla aamulla tiitteränä, kun tyttö herää. Se on niin kuin varsinkin, ja sitten kun on täyttänyt sen 50 ja nakuttaa jo sillä puolella pöytää, niin kyllä se on fyysinen rasitus on aika kova, kun sä valvot sinne, no jos putikki menee kiinni 5, sit siivotaan ja löytää tavarat ja muuta. Ja vaikka mäkin asun siitä kyseisestä ravintolasta 3 korttelin päässä, nopeasti kotiin. Mutta se on sitten yhtäkkiä 6:30 aamulla, kun sä menet nukkumaan. Ja sitten kun tyttö herää silloin, no iske huomenta rakas, iske menee nyt nukkumaan. Ja sitten sä nukut jonnekin 2-3 saakka, niin sitten se päivä on niinku ihan done. Ei ole vörtti. Ja sitten aikaansa kutakin. Ja pitäisi niin kuin, tunnen muutaman minuakin iäkkäämmän tyypin, jotka edelleen jaksavat ja iso vitun hatunnosto siitä. Ei itsellä ei kyllä niinku, mulla niinku muutti ehkä toi korona-aika sit sitä, että siihen mennessä mä olin ehtinyt jo 1 burnoutin käydä läpi 2018, kun mä kirjoitin 2 kirjaa vuoden aikana samanaikaisesti ja sitten oli avioero silloisesta vaimostani ja sitten kaikenlaisia muuta turbulensseja elämässä, niin silloin mä ajoin sit seinään tosi pahasti ja se ehkä kylvi jo sen siemenen, että ehkä jos, sitten mä tein päiväduuneja, mä kirjoitin 2 kirjaa ja mä tein viikonlopputöitä
Ja sitten mun pää oli aivan sekaisin. En mä tiedä, onko oikein vai vasen vai mikä on. Ja siitä palautumiseen meni oma aikaan. Sitten tuli korona ja sitten tietenkin kun paikat meni kiinni ja näin. Ja se oli jotenkin kyllä mä niin kuin edelleen, esimerkiksi vappuaattona mä menen nyt taas niin kuin pitkästä aikaa. Niin saatan käydä tekemässä semmoisia pistojuttuja. Se on samalla myös, silloin kun Yösankarit-kirja tuli 2015, Herra Jumala, ensi vuonna 10 vuotta. Olen lukenut tämä e-book. Mä tekisin tänä päivänä siihen tosi paljon korjauksia. Nyt katsoo sitä ihan eri silmillä. Silloin mä jotenkin olin sitä mieltä, kun Yösankarit ilmestyi, että kyllä tässä jaksaa painaa. Ja siinä on, kun silloin haastattelin näitä pitkän linjan tekijöitä, niin sieltä sai itse paljon. Mutta sitten kun korona tuli, niin mä aloin niinku miettiä, että no ehkä aikaansa kutakin. Ja nyt on hyvä niinku välmä jättäytyy sille niinku tavallaan luonnollisen poistuman kautta pois. Mulla ei ole ovihommista ja vahtimestarina toimimisesta, koska näin se vaan menee, että vahtimestari, portsarit, järjestyksenvalvojat. Se on vähän niin kuin, tiedätkö, ystävät, friendit, tuttavat, tämmöinen kolmio. Niin uskallan kyllä tituleerata itseäni, ei pelkästään niin kuin, palvelusvuosien puolesta, mutta muutenkin niin vahtimestariksi, niin siinä on niin pirusti mun elämään, se on antanut niin perkeleen paljon mitään muuta kuin positiivisuutta, positiivisia juttuja. Tietenkin se myös johtuu siitä, että minkälainen ihminen mä oon ihmisenä. Että osaanko mä niin kuin NS hyödyntää, ottaa siitä kaikkia tehoja irti, sillä on hirvittävän suuri merkitys. Mutta ei mulla ole mitään muuta kuin 11/10 annettavaa noille vuosille, mutta kuten sanottua, aikansa kutakin. Mä muistan vielä, kai tämän nyt saa sanoa, tämä kyseinen baari, missä me istuttiin silloin, joku sunnarit, siitä on aikaa useampia vuosia, yksi Mattilan Timppa, niin istuttiin vastapäätä, hän on sama ikäinen kuin minä, tehnyt yhtä kauan kuin minä, mä en tiedä tekeekö hän nykyään, mutta siinä istuttiin tuopin ääressä, hei kun molemmat täytetään 50, tullaan tähän samaan baariin ja revitään JV-kortit kappaleiksi ja sitten lopetetaan. Ei sitä koskaan tapahtu, kun sitä baaria ei enää ole olemassa. Mutta että kyllä kuitenkin kaikilla varmaan jotenkin se 50 alkaa, kun on mittariin, niin sitten tiedätkö, niin kun elämä on muutenkin eri raiteilla, niin se just tämä ajankäyttö ja viikonloppuvalvomiset niin on aika raju. Ja sitten toisekseen, kun tänä päivänä yökerhon business ei ole mikään business. Että semmoinen sedun ajan yökerhojen, isojen megayökerhojen aika on auttamattomasti ohi. Jengi eksyytyy pieniin baareihin, pubeihin, viettää eri tavalla aikaa ja siihenkin taas korona vaikutti hirvittävän paljon. Tai myös tietenkin tämä nykyinen maailmantilanne, kun ei ihmisillä ole rahaa. Jos alat arpomaan, että menkö Lidliin ostamaan ruokaa vai käykö dokaamassa, niin ei se hirvittävän vaikea päätös ole dokaamaan. Aina. Ehtii sitä syödä myöhemmin. Kyllä. Joo, ja aamulla ei maistu ruoka kuitenkaan. Sä mainitsit noista kirjoista. Onko se nyt viimeisin sun teos tästä niin kuin isyydestä? Joo, Faija-kirja isyydestä, joka tuli viime syksynä. Ja tällä hetkellä mä kirjoitan 2 uutta, jotka tulee sitten syksyllä 2025. Joo. Mistä tämä tuli tämä niinku ajatus kirjoittaa kirja tästä isyydestä tai Faijasta tai Faijana olemisesta. Faijana olemista, juu. No se syntyi lähinnä siitä, että kun mussa ei ole koskaan ollut mitään, ei pienintäkään solukkoa, joka olisi isyyteen päin ollut taipuvainen. Ei mitään. Ja mä vielä muistan, ja mä oon tämän Oy:ssäkin kertonut, niin menkö tää tässä vaimoni aina vähän silleen, kun mä oon niin hövelisti jaan asioita, niin olisiko vähän jostain olla hiljaa? Mitä vittua, nämä on hauskoja storeja. Me oltiin ensimmäisillä treffeillä eräässä helsinkiläisessä klassikkoravintolassa, ja sitten siinä vaan niin kuin höpöteltiin näin. Ja mä kysyin häneltä, mitä sä haluat olla isona? Ja tällä viittasin niin kuin ammatillisesti.
Totta kai minä viittasin niin kuin ammatille. Mä tiesin, mitä hän tekee työkseen ja näin, mutta en tietenkään tiennyt, mihin hän haluaa suunnata. Ja sitten hän vastasi yksikantaan, että olla äiti. Ja mulla on kihloja verkonpainoksi saakka ja mä oon nyt 3. avioliitossa. Ja mulla on, mikä tarkoittaa, että mulla on kumppaneita ollut paljon. Yhdenkään kohdalla ei ole tullut semmoista fiilistä, että tämä on makea juttu, paitsi tässä. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mulla ei tullut se, että hei, mä voisin ottaa laskun ja hyvää jatkoa sulle, moido. Päinvastoin mun mieli alkoi, ja tämä on ihan de facto totta, mä lähdin sitten himaan sen jälkeen, kun treffit oli ohi. Mä niin kuin menin päikkärille, muistakin mä suljin silmän, niin mä näin semmoisen mielikuvan, missä me työnnetään rattaita yhdessä ja meillä on tietysti niin kuin nastaa, ja mikä on osoittautunut todeksi. Mulla on aivan ihana perhe, mistä mä oon suunnattoman kiitollinen, mulla on aivan upea vaimo ja aivan vittu syötävän ihana tytär, niin olen hyvin onnellinen. The Vervillä on biisi nimeltään Lucky Man, niin se kertoo musta. Okay. Mutta mä oon onnekas, että mun elämäni valttikortit on jaettu nyt tässä kohtaa näin helvetin hyvin, mikä näytti jossain kohtaa, että se ei mene näin hyvin. Mutta että sitten siihen vaikutti tuon kirjan tekemiseen lähinnä se, että kun isyyden kolkuta, mä tulin 48-vuotiaana isäksi, mikä on aika vanha, siis silleen niin kuin periaatteessa. Vaikka mieli on 25, niin kyllä mä jäin silloin miettimään, mä luin paljon artikkeleita siitä niin kuin isyydestä ja kun mulla oli paljon päänsisäisiä, koska totta kai kun keski-ikäisenä tuut isäksi ja sä oot elänyt siihen mennessä sellaista elämää vähän niin kuin, että no katsotaan mitä nyt tässä tehdään, moi lähdetään baariin, no lähdetään vaan, tai lähdetään reissuun, no sen kun mennään leffaan, joo, sä voit tehdä ihan mitä vaan, yhtäkkiä se elämä muuttuu, se kaikki totuttu, mihin sä oot tottunut, miten sun elämä menee, se kaikki tavallaan NS ikään kuin viedään pois sulta. Ja mä yritin löytää hirvittävästi semmoisia vertaistuellisia storeja, mistä mä saisin jotain niin kuin itselleni ja isyyden kokemuksesta ja tukea omiin keloihini ja näin, että mä en ole yksin näiden omien ajatusteni kanssa. En mä niin kuin löytänyt ja sitten mä ajattelin, no vittu, tehdään sitten itse. Sitten mä soitin mun kustantajalle ja mä ehdotin, että mä haluan tehdä tämmöisen kirjan, missä 10 erilaista isää, erilaisissa elämäntilanteissa olevaa isää. Ihan niin kuin sateenkaariperheen isästä, Jannelle shoutoutin, aivan huippuäijä. Vankilassa pitkään istuneeseen 15-vuotiaana 14-15-vuotiaana ensimmäisessä kidinsä saanut ja vankilassa istunut muutaman vuosikymmenen. Niin tiedätkö, koko se kirjo siitä suurperheen isä, ura-isä, jne, niin et miten he kokevat sen isyyden ja sen tuomat paineet, ilot, surut, rakkaudet, tiedätkö, kaikki näin. Että tehdään sitten itse, että jos sieltä ihmiset, niin, tai eritoten miehet, jotka ovat vaikka isyyden kynnyksellä tai ovat jo isiä, pystyvät peilaamaan omia kelojaan siihen kirjaan ja näihin storeihin, mutta myös naiset pääsevät lukemaan sen kirjan ja saavat vähän niin kuin hoksua siitä, että mitä ne isät ja miehet ajattelee perheestään, rakkaudesta, koska me kaikki ollaan osiemme summia, niin just toi, että kuinka paljon esimerkiksi oma lapsuus vaikuttaa siihen sun tapaan olla isä, niin kuin minullakin. Ja mä enemmän sillä tavalla, että mä yritän välttää niitä virheitä, mitä mun lapsuudessa on tehty. Niin, enkä toista niitä samoja ajatusmalleja. Niin hyvin se otettiin vastaan. Mun mielestä sit on nyt 3. painos otettu. Niin ihan, vaikkakin niin kuin fyysisten kirjojen käyttöaste on nykyään aika pieni. Enemmän äänikirjan puolelle menee, mutta että lopputulemaan olin hyvin, hyvin tyytyväinen. Pieniä muutoksia ja stiplui, tai siis silleen niin kuin vastoinkäymisiä siinä tuli. No mä sanon yhden semmoisen esimerkiksi, mulla oli yhtenä aiheena, oli sinne laitettu julkis-isä, siihen oli pari vaihtoehtoa, semmoista legittiä vaihtoehtoa. Ja yhden mä teinkin jo, mutta sitten mä päätin heittää sen kesken matkan roskakoriin ihan vaan sen takia, aiheena siinä, tavallaan niin kuin julkisuuden, isä, joka on julkis, tai julkisuuden henkilö. Aiheena se on mielenkiintoinen, mutta sitten mä pelkäsin sitä, että sitten tietenkin joku Iltalehti, Ilta-Sanomat, Seiska, jne,
nappaa siitä otteen ja tyhjentää sen pankin jo siinä. Ne keskittyy vain siihen hahmoon, siihen Kyllä. tyyppiin, eikä siihen tavallaan siihen isyyteen. Että joo, olisi saanut jotain näkyvyyttä, mutta kun mä haluan, että kaikki oli tavallisia tyyppejä, tavallisia isiä, koska nyt tungetaan joka paikkaan julkis sitä ja julkis tätä. Totta. Niin mä halusin sitten, että se on tavan ihminen. Ja mä jätin sitten kokonaan sen aiheen pois ja korvasin sen toisella, niin se oli loppuviimein, se tuntui hyvältä ratkaisulta. No niin. Just. Sulla oli siis, mä luin jonkun artikkelin vähän aasinsillalla siihen, että sä saat vähän vanhempana skidiä ja teillä oli kamppailu, sä kerroit sinne avoimesti tuosta kuntosalihommista ja hormonien käytöstä, ja että näillä on myös ollut vaikutusta siihen, tai sulla oli ainakin pelkoa siitä, että saatko lasta? Ihan totta. Kyllähän me sitä, meidän tyttöä yritettiin 2,5-3 vuotta. Joo. Ihan siihen saakka, että vähän parisuhdekin latisi liitoksissaan välillä. Ja joissain Oy-jaksoissa mä oon puhunut siitä, mä oon siis testokorvaushoidossa ollut vuodesta 2010 muistaakseni. Joo. Ja sehän vaikuttaa tietenkin lapsen saantikykyyn, koska siittiöitä on, mutta nehän vaan seisoo paikalla eikä ne tee yhtään mitään. Ja jotta jotain tapahtuisi, niin sitten mä joudun käyttämään, nyt sitä lääkettä HCG:tä ei enää valmisteta, koska sitä ei käytetä, niin sillä on joku korvaava lääke, mutta mä joudun lopettamaan teston käytön ja käyttää HCG:tä, jotta aktivoidaan säkit ja aivolisäke, ja sitten alkaisi niinku taas tulemaan yritystä toisen jälkeen, ja sitten sekin, että kyllä se niinku aika raskaaksi meni, että tullaan lämpömittari ja mittatikun kanssa, nyt on aika. Sitten sä itse makaat silleen siinä, mitä helvettiä, ja Viagraa huulee, että pystyy suorittamaan. Niin. Ei kun tiedät se näin, siinä on erotiikka ja läheisyys ja seksi aika helvetin kaukana. Niin, kun niin. Toi kaikki paines. Ja sitten kun tulee vaan punasta eikä vaan natsaa, niin kyllä se sitten alkoi niin kuin, kun mähän tietenkin haluan antaa vaimolle niin sen, mitä hän haluaa. Ja sitten kun ei pysty, niin se vaikutti myös omaan minäkuvaan miehenä olemisesta. Onko mä edes vittu mies, jos mä en voi, mun ainoa tehtävä nyt tässä kohtaa olisi siittää naaras. Eikä mä pysty siihenkään, että mikä tohvelisankari mä oikein olen, vittu mikä. Ja sit mulla nyt sattui olemaan muutama kolikko tilillä. Ja sitten me mietittiin, että me mennään tähän inseminaatioon. Ja käytiin lääkäritarkastukset ja testit ja systeemit ja kaikki näytti siltä, että let's fucking go, toimii. Nyt aletaan. No mä kysyin, että mikä tässä muuten on prosentuaalinen mahdollisuus? Mitä vittua se maksoi? Olisiko se ollut 6 vai 9 tonnia? Okei. Niin kuin tämmöinen yksi setti. Ja mahdollisuus saada, oliko se tyyli 12 vai 15%. Joo. Nyt on kyllä hyöty-haittasuhde on aika no ei siinä. Me oltiin jo varattu aika sille. Tämä story meni näin. Me oltiin tehty Oy-jaksoja, se oli se oli kaunis keväinen, joku tyyli, toisin kuin nyt, joku huhtikuinen, torstai-ilta, päivä. Me oltiin tehty Oy-jaksot ja me oltiin muistaakseni Kotkan pesässä, eli Rennen luona. Otettiin siinä vähän märkyliä ja höpöteltiin ja naureskeltiin ja sitten vaimo soittaa, että missä oot? No mä oon siellä, missä mä oon. Ja äijä, hei kulta, moi. Se menee aina silleen. Voidaan leikata täällä. Se menee aina niin, että joo, nyt mä sanoisin, että hei, nyt soittaa. Moi kulta. Hei, kuka tuon kieltää, kenellä ei mene ihan samalla tavalla, niin puhuu kyllä paskaa. Toisille me voidaan esittää ihan mitä vaan, mutta se totuus on aivan toinen. Niin, rouva kun soittaa, niin tilanne eri. Ja ääni nousee pari oktavia. Moikka! Ihan hyvin tässä. Pus. Niin, soitte, että missä mä oon. Mä sanoin, että me ollaan tässä näitä tehtiin just jaksoja. Milloin se tuut? No mä tuun sit, kun mä oon valmis. Mä sanoin, että no, mä tuun kyllä varmaan jossain kohtaa. No sit sattuneesta syystä 2 aikaa yöllä mä könyän hirveässä jallu kännissä. Mulla on erään taiteilijan ystäväni juuri valmiiksi saanut semmoinen helvetin iso taideteos jätesäkissä
se on kato märkää maalia, niin se on pistänyt jätesäkin. Sen kanssa könyä himaa, sammun siihen, kunnes perjantai-aamuna vaimo tulee herättelemään mut ja tuo mulle kahvia sänkyyn, mitä se ei ikinä ole tehnyt. Ei kyllä ennen sitä eikä tämän jälkeenkään. Mutta mitä sä teet uutena vuotena? No sitten mikä kysymys toi on sille vähän niin kuin, mikä kysymys toi on, että eihän vielä ole edes saatana juhannus, että miksi sä tollaisia kysele? Me saadaan silloin lapsi. Niin kyllä aika vieteri-ukkona siitä, että se niin pomppasi yhden, poing. Mitä sä oot tosissaan? Joo. Se oli kyllä aika nätti. Mahtava. Joo, kyllä se oli niin kuin loppuviimein sitten sai semmoisen hyvän klangin sitten sai se homma ja se päättyi onnellisesti. Plus mä säästin ihan vitumoisen määrän rahaa. Niin. No sekin. Tietysti ne, siinä varmaan joitakin hankintoja ja muita, että kyllä niillä varmaan käyttöä sitten oli rattaiden ja Joo. Niinku, kyllä tämä on kyllä, no siinä mielessä kyllä kaipaa vähän ovihommi, että toi rahallisestihan se kuitenkin, no ei se nyt enää nykyään, kun kaikilla on muovirahaa ja näin poispäin, mutta että aiemmin lopettaneiden vanhempien jäärien kanssa, kun on jutellut, niin se on jännä tilanne, että kun ei ole semmoista niin kuin ylimääräistä enää, mitä se muutama kolikkokin on aina kotiin päin. Mutta sitten tosiaan siitä pari vuotta tai mitä 1,5 vuotta eteenpäin, niin sitten mä päätin tehdä tuon kirjan ja kannessa, siis kirjan kannessa, jos käytte katsomassa kannasikuvan, siinä on mun ja tyttären kädet. Okay. Ja luottokuvainen Julius Konttinen, joka esimerkiksi on ottanut monen mun kirjan kuvat, niin kuvasi sen, ja se oli hänen ideansa, ja se on aivan fantastinen idea, mihin kiteytyy juuri isän ja jälkikasvun suhde, että kun siinä pieni käsi ja iso käsi, ne ovat juuri tulossa, niin kuin, että siinä on semmoinen symboliikka, mitä mä rakastan. Se on, mulla itse asiassa siitä on tehty taulu seinälle meille himaan, koska mä tykkään siitä kannesta niin vitun paljon. On just se, että kurkotetaan toisiamme kohti, että iskä on aina täällä ja lapsi pystyy aina kurkottamaan takaisin. Kyllä. Niin mä rakastan sitä symboliikkaa, mitä se kuva edustaa. Kyllä. Joo, ja toi on varmaan aika niin kuin henkilökohtainen teos, ja jotenkin siinä on myös sitä varmaan sun jäsentelyä siitä, niin kuin, ja kun sanoit, että vähän valmistaudut ja yritit etsiä tietoa ja etsiä sitä niin kuin, vähän omia ajatuksia, omaa tapaa olla. Joo, ja siinähän on tietenkin esipuhe, minkä mä oon kirjoittanut, minkä mä oon omistanut tyttärilleni. Se jätetäänkö tähän? Miksi monikossa, mutta sitten siellä on niin kuin viimeinen kappale on sitten mun omia ajatuksia sen hetki. Se, tietenkin se ajatusmaailma on laajentunut tässä nyt, niin kuin kirja on ollut ulkona, milloin se ilmestyi nyt syyskuussa, kohta vuoden, niin väreilu puoli vuotta, eli siinäkin aikana on ihan hirvittävän paljon muuttunut oma ajatusmaailma ja laajentunut, kun lapsi kasvaa tietenkin koko ajan. Niin. Niin se tulee taas uusia juttuja ja uusia näkökantoja. Eilen viime yönä oli ensimmäinen tutiton yö. Hienoa. Koko ajan niin on tämmöisiä uusia juttuja, missä itsekin joutuu opiskelemaan, koska niin kuin mäkin olen paljon puhunut noissa promojutuissa, että mitä mä oon huomannut tässä, että ei se ole niin vaan, että vanhempi opettaa lastaan, kyllä se lapsi opettaa vanhempiaan aika paljon niin kuin ihmisenä olemiseen ja kasvattaa myös vanhempaa. Kyllä. Sen mä oon joutunut kyllä itsekin oppimaan. Mä oon hyvin jästipäinen ja jääräpäinen ja vaikka mä aina puheissani korostan epämukavuusalueelle menemistä, mäkin meen epämukavuusalueelle, kunhan ne vaan on mun mielestä mukavia. Näin jo silloin, että mä oon valmis menemään sinne, kunhan mä vaan itse tykkään mennä sinne, mutta että en mä niinku tolleen, että kyllä lapsen kautta on joutunut tekemään semmoisia asioita, just niin kuin, mitä mä en olisi ikikuuna päivänä elämäni aikana, justiin ex-vaimoni kanssa, edellisen vaimoni kanssa, joka tietää kyllä mun, ja on kuullut mun puheeni siltä ajalta, mä oon niin kuin sanonut jälkikäteen, että ihmisellä on oikeus muuttaa mieltänsä, mutta että ollaan just peilattu sitä, että kuinka erillä tavalla mä suhtaudun nyt niin kuin moniin asioihin lapsen kautta. Kyllä. Joo,
Ja sitten se on hauska niin kuin parisuhteet ja avioliitot. Siinä puhutaan niin kuin kompromisseista monesti, mutta lasten kanssa tuntuu, että no siinä on paljon kompromisseja, mutta ne on ehkä enemmänkin uhrauksia, että omista antaa siihen. Mä oon Dick Johnsonille kirjoittanut pitkään Pastori Corner-nimistä kolumnipalasta. Nyt aloin tehdä nyt semmoista kuin Isän kädestä. Joo. Ja tässä on niinku sanoilla leikittely, koska Isän kädestähän on yleensä negatiivinen, mutta tämä nimi tuli mulle. Mä oon aika hyvä näiden nimien keksimisen kanssa, koska se syntyy mun kädestä, se on Isän kädestä. Kyllä, joo. Niin yritän kääntää tämän negatiivisen asetelman ja konnotaation niin positiiviseksi. Niin mä kirjoitan semmoista kolumnisarjaa, missä mä kirjoitin just nimenomaan tuosta, niin että kuinka paljon esimerkiksi toi vaikuttaa parisuhteeseenkin lapsen tuleminen. Me ollaan rouvani kanssa oltu yhdessä, mitä mä nyt valehtelisin, 8 vuotta, 7 vuotta, 8 vuotta. Ja me ollaan sinä aikana riidelty veistomaikan yhden käden sormella laskettavat kerrat. Nyt niitä kertoja on tullut muutama lisää ja kaikki johtuu jotenkin, niin kuin tiedätkö, tämmöiseen lapsen pedagogiseen tai niin kuin kasvatuksellisiin ja tämmöisiin tietynlaisiin linjanvetoihin ja raja-aitoihin ja kun mulla on tietty tapa, vaikka me yritetään koko ajan tehdä samalla tavalla ja olla yhtenäisiä siinä asiassa, mutta aina joskus mä oon tottunut yhteen juttuun ja tietenkin tässä tullaan siihen, että mä välillä tiedostamatta toistan niitä samoja juttuja, mitä mulle on tehty, vaikka mä pyrin aktiivisesti pysymään niistä kaukana. Eihän sille voi mitään, kun se on koodattu tonne. Ne on semmoisia asioita, joita sä väistämättä tiedostamatta toistat. Niin nyt niitä on tullut. Ja sitten totta kai, joka muuta kertoo, niin mä väitän, että valehtelee, mutta kyllä se niin kuin vaikuttaa siihen seksielämään ja kaikkeen tämmöiseen. Ja sitten kun on töiden tekemiset ja on rouvallakin on töitä ja opiskelua ja muksun hoitamista ja nytkin se hoitaa muksua himassa, mä täällä juon kaljaa ja puhun paskaa niistä. Mä sanon, että mä menen töihin. Niin, kyllä. Sä menet juomaan kaljaa sinne ja jauhamaan. Niin, no mutta hei. Niin. Tuosta Isän kädestä hommasta, noista kasvatuksellisista jutuista ja näin. Mitäs mieltä sä oot, kun nykyään, ainakin mun mielipide on se, että nykynuoriso on hyvin erilainen, se kasvatus on hyvin erilainen. Mä ainakin koen, että mä oon syntynyt 90-luvulla, niin mulla on ollut vielä semmoinen tiukka kotikasvatus. Nykyään semmoista ei oikein ole, niin onko sulla tähän jotain? Mä oon hyvin tarkalla silmällä, ja nyt tietenkin varsinkin kun lapsi kuuluu varhaiskasvatuksen piiriin, ja on uskallanko sanoa näin, onneksi on semmoisessa hyvämaineisessa, hyvällä sijainnilla sijaitsevassa päiväkodissa hoidossa, niin kyllä mä vähän, siellä on niinku hyvä meininki. Ja mä oon enemmän ja enemmän seurannut tätä keskustelua nimenomaan vanhemman näkökulmasta, että millä tavalla lapsia kasvatetaan. Mä oon sitä mieltä, että älypuhelimet, vitun TikTokit, kaikki Instagramit, kaikki muut, ne pitäisi viedä muksuilta veksi. Niin kuin, miksei niillä ole vaan semmoista jotain vanhaa Nokian Burner-puhelinta, semmoista, että se niinku... Simpukka, never forget. Tai jos on vähän rahoissaan, niin sitten se Zippo. Se oli nätti. Se oli nätti puhelin. Niin. Kyllä mun mielestä niin kuin rakkautta mutta ensisijaisesti rajoja, koska ne rajojen laittaminen on myös sitä rakkautta. Ja sitä, mitä mä ihmettelen, on nimenomaan niin kuin sukupolvi, joka on kasvanut kohtuullisen täyspäisiksi, oikeustoimikelpoisiksi aikuisiksi ja hankkineet perheenlisäystä, niin niistä on tullut jotain ihmeellisiä vatuloja ja vetelyksiä ja ei meidän Pertti-Liisa ole tehnyt yhtään mitään. Niin. Tietysti kielletään kaikki, eikä olla valmiit myötä, että se voi olla täys. Ja sitten yksi tietenkin, mikä mun mielestä vaikuttaa, tämä on siis
mä voin puhua ihan perseestä, ne voitte olla eri mieltä kanssani, se ei muuta silti yhtään mitään, mutta se, että maailman koventuminen, arvojen koventuminen tietyllä tavalla varmasti vaikuttaa siihen. Mutta se, että jos vanhemmat ei ota vastuuta lapsestaan eikä ole valmiita tarkastelemaan kriittisesti sitä, että no voisiko se vaikka olla koulukiusaaja. Ja esimerkiksi sä oot syntynyt 7. Niin, ja sä oot syntynyt 95. No niin. Tavallaan niin kuin lama-ajan jälkeisiä lapsia, jolloin oli tiedätkö, niin kuin kohtuullisen raffimaailma. Kyllä. Niin. Mä oon syntynyt 73 ja 80-luvun niin kuin avainkaula yksikseni. Mä muistan vielä, tässä yhtenä päivänä muistelin, että Skolesta kotiin mä liftasin. Joo. Ei kuka vittu sitä tänä päivänä enää tekee. Eikä uskalla. Ei. Niin, en mä sano, että missään nimessä niin kuin fyysinen kuritus ja tämmöinen niin kuin luunapit, mitä mä itse hain muksuna, jouduin hakemaan läheisestä metsästä Koivuniemen herran, jolla mä sain selkääni. Ja tulin takas, no tää ei ole tarpeeksi tydi, että me hakee uudestaan. Ei sekään ole oikein, se on vitun väärin, niin kuin fyysinen kurittaminen. Että jos sä et pysty, koska edesmennyt Fajani sanoi hyvin, että siihen mihin järki loppuu, siitä voima alkaa. Just. Ja mun mielestä se on ihan hyvin sanottu. Joo. Niin, meillä on kaikki tieto niin kuin pedagogiikasta ja näin, että pystyttäisiin kasvattamaan lapsista täyspäisiä, mutta niin kuin noi puhelimet ja semmoisen, just luin jostain ruutuajoista ja kuinka paljon televisiota saa katsoa ja mitä muuta. Mä itse pidin silloin alkuun, mä olin tosi kirkasotsainen, että ei kyllä tämän enempää telkkaria ja tiedätkö näin. Mutta se on niin helppo lastenlikka. Että siinä kun pitää tehdä ruokaa tai munkin pitäisi kirjoittaa jotain ja vaimo nyt ei satu olemaan kotona, niin no katso tuosta vähän ryhmähauta. Se on helposti menee siihen ja sitten tulee itku, kun hei nyt pannaan telkkari kiinni. Meillä oli esimerkiksi yksi semmoinen pieni kädenvääntö, kun mä oon sitten kuitenkin aika tiukka siinä vaiheessa, kun pitää olla tiukka. Niin meillä oli yksi semmoinen kädenvääntö himassa tässä viikko pari sitten, että mä laitoin ensin pipsapossun. Ei mä halua katsoa tätä. Okei, no miten sä oot? Ryhmähaun. No vapaa ryhmähaun. En mä halua katsoa tätäkään. Hei, se nyt pyörii siinä, että katso tai oo katsomatta. Ei kiinnosta. Sulla on huone täynnä leluja ja kirjoja. Me leikkii sinne. Se on paljon parempaa tekemistä. Hirveä itku. Sitten mä sanoin, että hei, tää ratkaistaan yhdellä keinolla. Telkkari kiinni. Ei ole enää ongelmaa. Ongelma on poistunut. Eikä sitten me vaimolle mamma, iskä pani telkkari kiinni ja sitten vaimo tulee laittaa television päälle. Mitä sä teet? Että kun se pitää, niin kuin mä puhuin tuossa aiemmin, että se pitää olla yhtenäinen se linja. Kyllä. Ja tämmöisistä asioista tulee sitten kiistaa ja kinaa, jotka tietenkin selvitetään sitten, mutta että just se rajojen laittaminen, jos se kitiset, niin sitten se otetaan naps pois. Ja sitä kautta sitten syntyy. Ja meillä esimerkiksi himassa halutaan korostaa sitä, että kun me mennään lähikauppaan, moikka, tervehditään, ollaan kohti, minkä tytär on oppinut aivan suunnattoman paljon. Ole hyvä, kiitos, näin. Toi on mahtava juttu. Mun mielestä se on tärkeää, koska mä en tiedä mitään muuta niin tärkeää avua elämässä kuin hyvät käytöstavat. Että sä tervehdit, katsot silmiin, oot kohtelias muita kohtaan, etkä tietenkin, jos joku on introvertti, niin hänellä on vaikeampaa. Tämä itselle se on helppoa. Moi, terve, moi. Ja siihen on tietenkin ovihommatkin myös vähän kouluttanut siihen. Niin sitä kauttahan sä opit kohtaamaan ihmisiä eri tavalla. Kyllä. Mutta että kyllä mä pahaa pelkään, että ei näillä aineksilla, no tällä rahalla saa tämmöistä, mitä tämä jengi tulevaisuus. Mutta toisaalta sitten toikin on, että minkälainen tulevaisuuden sukupolvi tulee olemaan. Eihän mäkään voi sanoa, että mä 18-vuotiaana oli mikään järjenjättiläinen. Että ainahan sitä, kyllä ne ihmiset sitten kasvaa siitä ja tiedätkö, niin kuin luottoa sillä tavalla on. Mutta enemmän mä oon vähän huolissani siitä, että minkälaista kasvupohjaa me annetaan nyt noille lapsille ja nuorille sikäli mikäli myös just tämä, että joku vitun tunnin juna saa jonkun miljardin rahoituksia ja sitten rahaa otetaan pois esimerkiksi nuoriso- ja lastentyöstä. Niin
että vaikka olen markkinatalouden puolesta loppuun saakka liputtava ihminen, niin enkä mikään demari, niin kyllä mun mielestä kuitenkin niin kuin niistä just heikompi osaisista tässä kohtaa lapsista ja nuorista, jotka määrittää sen maan tulevaisuuden, pitäisi pitää huolta. Niin kuin suuremmalla kädellä ja sydämellä. Kyllä. Se on ihan totta. Mä tykkään itsekin, meilläkin on jälkikasvua jo, ja niin. Mä tykkään tuosta niinku rajojen asettamista, tai ehkä mä oon itse puhunut semmoista instituutioajattelusta, että perhe on semmoinen vähän niin kuin instituutio, missä on tietyt raamit, mutta se on taas sitten lapsellekin semmoinen paikka, mihin voi aina palata. Kyllä. Et sitten kun lähtee maailmalle vähän kattelee ja niin kuin etsimään itseään sun muuta, kokeilee juttuja, mutta sitten on ne tietyt rutiinit ja tietyt rajat siinä niin kuin perheen sisällä, niin tavallaan tuosta tykkään siitä rajoja. Tuon sanoit ihan hyvin, kun mä oon yhdessä, olisiko mä ollut Eerikäisen Eskon jossain sunnuntain brunssissa, vai missä ihmeessä mä olin vieraana. Muistaakseni Esko mua haastatteli. Ja se tuli siinä hetkessä tämmöinen ajatus mieleen, kun silloin kun mä opiskelin yliopistossa, sitä ennen tämä tapahtui, mä opiskelin viestintää tuolla Heossa ennen kuin mä pääsin yliopistoon. Ja mä aina ihmettelin viikonloppuisin, että miksi kaikki lähtee, kun se oli semmoinen vähän sisäoppilaitostyyppinen, että meillä oli omat yksiöt, kaksiot, kolmiot, missä asui nuoria ja sitten opiskeltiin. Ja sitten mä aina ihmettelin, että miksi kaikki lähtee tästä, niin kun mun oma lapsuuden perhe ei ollut mikään kovin kurantti ja näin. Ja mä aina ihmettelin, että miksi kaikki lähtee himaan. Että hyvin vittu, että mä en todellakaan halua lähteä sinne. Se on ihan vittu perseestä. Mä haluan olla täällä, mennä vaikka istua baariin tai vaikka olla vaan, tietysti katsoa telkkariin, mennä podaamaan, mitä ikinä. Ihmettelin sitä, että miksi kukaan haluaa mennä kotiin, kun sieltä kerran on päässyt pois. Ja nyt se on valjennut mulle se ajatus sikäli, että mä haluan kasvattaa tyttärestäni semmoisen, että kun on vaikka semmoinen viikonloppu, että ei ole mitään, että on vapaa viikonloppu. Mä oon epäonnistunut vanhempana, jos hän ei halua tulla kotiin. Joo. Niin se on mulle nyt semmoinen, että jos hän ei koe, että koti on kiva paikka, mihin on kiva palata, missä vanhemmat ottaa sut vastaan ja antaa rakkautta ja hyväksyntää ja keskustelee ja kuuntelee ja auttaa, niin sit mä oon epäonnistunut. Mä en halua, että hän joutuu kokemaan koskaan sitä samaa, mitä mä jouduin kokemaan, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Kyllä. Niin se on tärkeää, että mennä ja tehdä voi ja pitää mennä ja tehdä ja kokea ja nähdä ja etsiä itseensä ja löytää itsensä, mutta aina on se turvasatama, mihin tulla omana itsenään ja olla just semmoinen kuin on ja sut hyväksytään siellä just sellaisena kuin sä oot ja se on se himo. Kyllä, just näin. Tästä pikkusen vähän eri aiheeseen, mutta liittyy vähän tähänkin, niin tämmöinen, jos hypätään moderniin maskuliinisuuteen. Teillä on miehekäs meno siinä teidän podcastissa ja muuten, niin miten mieltä sä oot siitä nykyään? Tämmöistä niinku, miten maskuliinisuus mielletään ja musta tuntuu, tämä on mun henkilökohtainen niinku, tuntuma, mutta se ei ole enää, tietysti semmoinen toksinen tai ylimenevä maskuliinisuus, sehän ei ole ikinä ollut hyvä, mutta niinku, tuntuu, että ihmiset ei niin hyvin hyväksy sitä semmoista. No ensin pitää määritellä se, että minkälaisissa parametreissa se miehisyys ja maskuliinisuus on, että mikä on se lähtökohta, että mitä on mieheys tai miehenä oleminen, se pitää ensin määritellä, että onko siinä olemassa jotain tiettyjä attribuutteja, että mies on tällainen, ei pelkästään se, että sillä on kassit ja staga, tiedätkö niin kuin näin, että mikä se state of mind on, että minkälainen mies on. No mies on suoraselkäinen, rehellinen, hänen sanansa pystyy luottamaan, hän tekee sen mitä lupaa, ei puukota selkää, ei kuseta, jene. Mä oon siinä mielessä ihan, kun itse olen, niin kuin sanoin, 70-luvun lapsi ja 80-luvulla kasvanut ja tietyllä tavalla semmoisessa tietynlaisessa maskuliinisuuden sfäärissä kasvanut, missä on supersankareita, vitu Arnold Day, Stallone, Dammet ja kamppailuurheilu, jaada,
se on tavallaan tuommoista toksista tietyllä tavalla. Ja just vielä mikä tärkeämpää, niin kuin henkinen perintö, että 80, 90, 2000-luvun alku mies on semmoinen, joka painaa saatana kaiken tonne vittu syvälle. Ja sitten se purkautuu jossain kohtaa väistämättä epäterveellisin keinoin ulos. Jotenkin. No joo. Viinaa vetämällä, muijaa hakkaamalla, lapsia vähän tukistetaan ja sitten loppujen lopuksi sä painat 9-millisen puranan päähäs, kun sä et enää kestä olla oma itsesi. Niin siinä mielessä mä oon hyvin onnellinen esimerkiksi nykysukupolven puolesta, että heillä on vapaampi liikkumatila olla sen näköisiä ja oloisia miehiä kuin he ovat. Mun henkilökohtainen, no esimerkiksi puhutaan Oystä, kun moni on halunnut lyödä siihen semmoista labeliä, semmoista äijä-podcastia. Ei. Nyt heti keskustelu loppuu siihen. Me ei olla mikään äijä-podcast. Me ollaan Pastori ja Repesetä, 2 tavallista kundia puhumassa paskaa. Tiedätkö, niin kuin näin. Sitten sana äijä itsessään on jo semmoinen niin kuin vähän... En tiedä, olenko vähän turhan edistyksellinen siinä mielessä, mutta täytyy erottaa se fyysinen habitus, että on tatuointeja, on parta ja toisella on viikset ja käydään vähän salilla. Onko se sitten niin kuin se äijyyden merkki? On vähän Stone Islandin päällä. Joo, mielestä ehkä, mutta ei se meille ole se. Meille se äijänä oleminen on se, että sä pidät huolen heikompi osaisista, sä pidät huolen omasta perheestä. Vittu sä pidät friendies backia, sä katsot aina, sä oot lojaali, hyvä, luotettava ystävä. Jos muista vielä, meillä oli kaksi koiraa, Pepi menehtyi tuossa 3-4 vuotta sitten tosi niin kuin äkillisesti. Mä heräsin aamulla ja sitten vaimo on eläinklinikalla hoitajana ja ne ei ollut himassa, se oli perjantai-aamu, ne ei ollut himassa ja sitten mä soitan, että missä te ootte? Mä olin toisen koiran kanssa himassa. No me jouduttiin tulla tänne duunipaikalle, koska silloin on yöllä poksahtanut sydän. Just. No sillä oli sydänvika muutenkin. Ja sitten mä, ei. Ja sitten mä yritän keittää aamupuuroa silleen, mä yritän syödä sitä, mä itken vaan silleen, sitten mä soitan Rennelle. Renne on menossa, se oli silloin tuolla kahvilassa vielä duunissa, oli sporrassa, että mä yritän siinä sopertaa jotain. Sitten se alkaa itkeä siellä luurin toisessa päässä sporrassa sitä mun kanssa, koska se on mun rakas paras ystävä. Sitä on miehenä oleminen. Että sä tuet ja sä oot paikalla silloin, kun se toinen sua tarvii. Sitä on miehenä oleminen. Jos se on sun ystävä, se kuuluu siihen sun viiteryhmään, siihen sun perheeseen. Sulla on se ydinperhe ja sitten sulla on se extended family. Ja ne kaikki on kuitenkin, ne on sun jengiä. Niin se on mun mielestä se mies, että sä pidät huolen niistä ihmisistä, jos sä vaan pystyt. Joo, ja totahan se just on, että se pitää perheestä huolta ja niin kuin, mitä se ikinä tarkoittaakaan. Niin kuin, ja mä oon ihan tyytyväinen ja ihan onnellinen, koska en mä koskaan siis, vaikka tämän ikäinen on, mä en ole koskaan kokenut kuuluvani siihen muottiin, mikä on yritetty luoda. Että se on tämän tyyppinen, vittu, että syödään raakaa lihaa ja sirkkelin terät munissa. No okei, se oli Black Lawless, mutta se oli äijä. No se miettii sitäkin, että nämä 80-luvun kovimmat äijät, ne näytti pahimmilta, anteeksi käytän tätä sanaa, pahimmilta transuilta, kun transut koskaan näyttää. Tiedätkö se niin kuin oikeasti? No joo, kyllä. Dee Sniderit ja kaikki muut pakkeliin naamassa, ja tiedätkö, niin kuin, mutta ne oli äijä. Kyllä. Ja esimerkiksi 80-luvulla, jos miettii, mä joskus pohdin tämmöistä ajatusta, että 80-luvulla miettii jotain, vaikka Pirkka-Pekka Petelius teki silloin musiikkiuraa, tai vaikka Dingot ja Yöt ja Tukka-heavy-bändit. Ne oli kauniimman näköisiä kuin sen aikaiset mimmit oli, mutta silti ne oli äijiä. Se oli jotenkin, niin kuin nyt jos miettii, niin se oli helvetisti liberaalimpaa aikaa tietyllä tavalla kuin tänä päivänä. Anna olla, jos sä meet tuolla nyt 24, sä meet kadulla sen näköisenä, niin katsotaan, mikä vitu friikki toi on. Ja siihen aikaan se oli vaan niinku tavoiteltavaa. Niin, jos puhutaan niinku tämmöisiä ulkoisista attribuuteista. Kyllä. Jos ymmärrätte, mitä ajan takaa. Joo. Mutta sitten taas toisena vertaiskuvana äijä on se pokee hyvillä testoilla pyörivä ovella roikkuva, macho mies. Tämä on jo äijä. Niin. Mutta sehän se, että se on niinku, onhan se ollut vähän, no just niin kuin sanoit, liberaalimpaa ja niinku, sieltä on voinut jokainen olla vähän enemmän mitä on. Niin, just näin. Mutta joo,
Siinä on mun 2-senttinen tuohon asiaan. No niin, hyvä. Joo. Hei, me aletaan olla loppusuoralla. Vittu, että oli kiva rupata. Sori, jos pölötin meillä on liikaa. ollut helvetin Ei kiva. vaan Meillä on siis- sulle- Mulla on pissekin loppu. Pitäisi toinen hakea. Meillä on aina loppuun 5 nopeata kyssäriä. Okei, hit me. Ja aloitellaan tässä. Niin eka, että jos sä olisit urheilija, niin missä lajissa ja miksi? Kreikkalais-roomalainen paini, koska ne on kovimpia äijä, mitä on olemassa. Hyvä valinta. Me ollaan vastattu samaa. Joo, Ja se monen junnun pitäisi kyllä mennä. joo, kyllä. aloittaa. Siitä Kyllä, saa hyvän pohjan. kyllä. Seuraava kyssäri on, että minkä rikoksen tekisit, jos sit jäisi siitä ikinä kiinni? Talous. Kun kunnon petku. Talousrikos, mistä tulisi, jos ei koskaan tosiaan jäisi kiinni. Niin, Joku semmoinen ihan hirveä kupru, mistä tulisi. No, otan esimerkiksi tämä Sam Feldman, mikä tämä on tämä jäbä, tämä krypto. Se kryptohuili. Joku semmoinen, joo. Sehän teki kunnon bänki siitä. Joo, Ihan kunnon sairaan. skeemailua. Ihan sairaan. Jep. Joo, mä tiedän tämän. Joo. Sitten seuraava on, että jos äijästä tulisi elokuva, niin kuka sua näyttelisi siinä? Tämä Sisu-leffan päätähti. Jorma Tommila. Okei. Ihan vieras mulle, mutta täytyy. Se on hyvä leffa. Okei. Sisu. Suomalainen elokuva. Siis missä sitä haipattiin Roganissa? Joo, se on Eikö se aivan tullut tauti. jossain? Ettekö sinä nähnyt sitä? Se on ihan Ei, tautisen se on hyvä ihan- leffa. Joo, Okei. iso Vähän semmoinen auto. Tarantino-tyyppinen, siis se, niinku kohtausten kuvaaminen. Joo, ehdottomasti kannattaa katsoa. Joo. No pitää tuijottaa. Unelma-auto. Ensinnäkin mulla ei ole ajokorttia, mutta se ei takaa sitä, että mulla ei voisi olla unelma-autoa. Mä sanoisin, että Rolls-Royce Phantom. No aika nöyrä valinta. Joo. Joo. Toyota Corolla. Kia. Oot sä siellä, kun olit sä Oulusta kotoisin? Joo. Oot sä siellä mankelilla polkenut joka paikka? Enemmän tai vähemmän, joo. Joo. Mutta mä oon lähtenyt sieltä jo niin aikaisessa vaiheessa ennen ajokortti-ikää. Niin, Ja sitten mä oon asunut muuten koko elämäni tuossa stadin ytimessä, niin en mä mihin Niin. Ei, helvetistä sä sitä tarvii, tarvitse. joo. Ei. Joo, se on ihan- Joo, ja tämä suunta menee, että ei oikeasti pysty tai kannata autoa omistaakaan. Ei. Se on ihan totta. Julkisihastus. Megan Fox. Okei. Se on nätti. Vittu, se on kuuma. Mä vaan nyökyttelen Noora. Tulee Sano himaa se mitään. lähti. Niin. Niin, tai siis mun, nyt hyvä kun kysyt tuolle julkisihastus, kun mun vaimoni täyttää kaikki semmoiset attribuutit, mitä että on lyhyt, on vähän treenattu, mutta dekki on mutta punaiset hiukset ja pisamia. Mutta Megan Foxilla ei ole mitään näistä, mutta siinä on silti jotain. Niin, särmät. Mutta se on se julkisihastus. Joo. No niin. Niin. Ja sitten viimeisenä on IVGn paras raita. Hyvä kysymys. Mä sanoisin sen, mä en tiedä miksi mä sitä fiilaan eniten. Mun olisi ollut helpompi vastata, jos olisit kysynyt Slayerin paras raita, mutta mä fiilaan sitä, mikä helvetti se on se, missä Pete Parkkonen laulaa sen Kertsin, Onko se että raha, Etenee. joo, se missä on rahaa taskussa. Ja, Joo. se. Eikö se ole etenee? Joo, taitaa olla, joo. Okei, no niin. Joo. No hei, lisää kysymys. Metallica. Mikäs niitti? Damage Inc. Okei, no niin. Just luukutin sitä himassa, siinä vaimo sanoi, pistä pienemmälle sitä. Damage Incorporated. Yes. Hei, siis hitto, oli Kiitos. erittäin mukavaa. Kiitti, kun sain tulla. Suuri kiitos. Oli ihan superhauskaa. Tulit Iso vieraaksi. kiitos. Ja- Iso kiitos. Hei, nyt muistakaa sit tilatakin. Älkää vaan tykkäilkö ja katelko. Tilatkaa kanava ja tilatkaa Roheini. Mä laitetaan koodi tonne bio. Platta Cheerios. MP. Pow. Bye.